Tervetuloa takaisin Videospace-hommiin ja tänään on taas katsottu Avassin kanssa pari elokuvaa sitten vaan. Eli tässä on se juttu, että kun tulee nyt uusi NS Mad Max-elokuva tulossa tuossa elokuvateatteri Furiosa, niin olihan puhutta siinä tuossa viime videossa, että mennään se kattoon, mutta sitä ennen. Kaikki Mad Maxit katsotaan 4K:na. Kyllä, kyllä näin tehdään, mutta... Ei, puhutaan... Niin. Me käytiin tota leffassa. Jep. Me käytiin katsomaan tämmöinen leffa kuin Fall Guy, joka oli yllättävän onnistunut stuntielokuva. Mukaansa tempaava toimintaelokuva. Mutta mitä sitä edellä nähtiin, niin oli uusi, täyspitkä Mad Max, tämä Furiosa. Niin traileri, joka siis on ilmeisesti näitä minielokuvia, eli niin siis, traileri on tehty yli pitkäksi. Siis viiden minuutin traileri. Yli viiden minuutin. Siis mä väitän, että se oli melkein 7 minuuttia. Mä en muista, että mä olisin ikinä nähnyt tuommoista niin elokuvateatteri, niin kuin superpitkää traileria, mutta herranjumala, siis se oli, että okei, ei mun tarvitse vaan leffa edes katsoa, koska tässä näytetään kaikki. Ja jos nyt ihan odotuksista puhutaan, niin... Nämä laski ihan vitun alas, niin kuin, ei ne ollut korkealla mun mielestä ennen sitäkään, koska mun mielestä se traileri oli jotenkin niin hengetön jo ennen sitä, mutta mieti, kun siitä trailerista niin kuin, tehdään vielä pitempi versio sillä, että käydään niin kuin, juoni niin kuin, ihan niin kuin, loppuun asti. Joo. Ja siis niin kuin, vittu se leffa näyttää niin muoviselle, niin vitun studiossa kuvatulla kuin voi olla, mutta niin kuin, tässä mainittakoon heti ja lähtökohtiin, että niin kuin, siis odotukset Furiosaa kohtaan ei kauhean kova. Mä muistan, me leffassa puhuttiin, että ei vittu, meidän täytyy tää tulla muuten leffoihin kattoa, kumpikin kiroo, että ei vittu, meidän niin kuin täytyy tulla tää katsomaan. No, mutta sen näette sitten seuraavassa meidän yhteysvideossa, mutta nyt puhutaan nyt sitten kuulkaas näistä klassikkofilmeistä, eli ensimmäisenä kuulkaas ihan alkuperäinen Mad Max, ja me katsoimme sen tästä Nordic-versiosta 4K Ultra HD:nä, ja tietysti nythän puhutaan klassikkoelokuvasta, että George Millerin ohjaama klassikko. Kyllä. Elikkä periaatteessa 79. Siis 79 vuoden toimintaelokuva, jossa meillä Gibson oli, oliko tämä kolmas rooli sitten, että se oli jo TV-sarjassa. Ei, kun siis se oli 3 TV-sarjaa ja 1 elokuva. Joo, mutta niin voidaan sanoa, että aika lailla kuulen niin ihan niin kuin teeksä lähtö Kuopissa vielä ura on ollut, ja jumalauta, tämä kyllä pisti niin kuin Mel Gibsonin kartalle. Kyllä se eka leffa oli joku, mä en muista sen nimeä, mutta se valmistui 74, ja se oli mun mielestä joku kouluteini-komedia. Joo. Mutta niin kuin, tämä on kuitenkin tämmöinen lähitulevaisuuteen sijoittuva maantiekaahauselokuva, jossa Mel Gibson näyttelee tämmöistä Max Rockadanskia, joka on tämmöinen joku poliisi, joku tämmöinen erikoisjoukkojen jäsen, siis tämä Interceptor Force, eli semmoinen porukka, joka sitten jahtaa niin kuin, täällä niin kuin, tulevaisuuden dystoopisessa maailmassa sitten kaiken näköisiä tiehuligaaneja. Joo, moottoripyöräjengejä vastaan sun muuta. Niin... Ja sitten ne törmää tähän yhteen jengiin, jota sitten johtaa tämä Towcutter. Towcutter, joo. Joka muuten taitaa olla ihan oikea motoristi jengiläinen. Ainakin vittu koko äijällä on ja... Oli vähän semmoista tietynlaista olemusta. Olikohan se, se Sandy Hubbard vai mikä on sen näyttelijän nimi, mutta anyway, sama äijähän näyttelee myös tuossa siis Fury Roadissa sitten sitä. Se on vahvasti maskeerattu. Ja se mun mielestä vähän aikaa sen jälkeen kuoli sitten tämä näyttelijä. Mutta se mun mielestä sama äijä näyttelee tässä Australiassa prätkäjäleffassa kuin Stone, niin periaatteessa se on oikein prätkäjengiläinen, ja tähän se sopii kuin kynäpäähän sitten, että Mä kattelin, että ukolla oli oikeasti, niin kuin, se oli sen, tämän Mad Maxin jälkeen jätkällä oli kyllä kysyntää, mutta sieltä mä kattelin, että nämä oli kaikki enemmän tai vähemmän, ja tämä prätkäelokuvia. Jäpä on niin kuin kiinnitetty sillä, että ei saa nyt uskottava prätkää. Sä oot meidän niin kuin, go-to prätkäjätkä, kyllä. Mutta siis tämä on hyvin yksinkertainen tämmöinen kostotarina, eli Towcutterin jengi niin kun sitten kostaa tästä, kun ne pidättää tai hakkaa sen yhden tyypin, vai kuoliko se yksi tyyppi? Mutta niin kun ne se kuoli ja se tuotiin sillä niin kun junalla sitten se hauta-arkku sinne. Ja
Ja sitten taas niin kun ne poppa... Tämä niin kun alkaa vuorotellen kostaa toisilleen. Hyvin, hyvin tyypillinen kostotarina. Vähän niin kuin tulee mieleen myös tämmöinen vähän niin kuin postmoderni westernikin sitten. Mm. Että ollaan tämmöisessä vähän lainsuojattoman maassa. Tässähän ei missään vaiheessa niin kuin sanota mistään, että on ollut joku sota tai mikään. Vaan niin kuin, tämä niin kuin kuvaa sitä, että niin kuin yhteiskunta on niin kuin sellainen luhistunut pikkuhiljaa. Mm. Niin kuin, siis taantunut tämmöiseen niin kuin villiksi länneksi sitten. Ja, mutta niin kuin, tiedätkö, persitten alle ei korsi kuin hevoset vaan, niin kuin ihan raaka hevosvoima sitten, että niin kuin, tässähän on, tämä elokuva on varmasti parhaiten tunnettu näistä siis kaahailukohtauksesta, kyllä. Ja eikös tämä, niin kuin tämä George Miller, niin eikö se jonkin sortin tämmöinen autoentusiasti sitten kai ole, että... Pakkohan se on olla, se on että... mutta leffan idean hän sai siitä, kun jos ette tiedä, niin George Miller on entinen lääkäri, ja tota, hän sai idean siitä, että kun yksi kesä oli ollut niin villi, että se oli ihan helvetisti tullut kolariuhreja ja moottoripyörässä kuolleita ihmisiä niin kuin tuotiin tuonne sairaaloille pyörimään, niin se oli niin kuin, niin hän niin kuin sai siitä idean, että vittu muuta tapahtuu paljon kolareita. Ja... Niin, tehdään siitä tämä jännittävä elokuva. Niin. Mutta niin kuin sanottu, siis nämä autoilukohtaukset, ne on niin kuin tämän filmin suolaa. Tai siis ne on kyllä niin kuin pietillä tehty. Että siis, vittu, ne näyttää, heti se alkukohta, joo, niin heti... otin luulot pois. Että niin kuin, kyllä. Nyt vittu, nyt että... diisseli haisee, moottori pärisee. Joo. Ja tämä ei ole mikään, niin kuin, tiedätkö sä, niin kuin toi... sanottu Konna ja Koukku. Joo, ei, tämä ei ole mikään tämmöinen hassuttelujuttu, vaan tämä on, niinku, tämä on ihan raan brute force, tämmöinen niinku aikuisille suunnattu niinku kaahauselokuva ja verenmaku suussa kaahata. Ja siis ne kolarit just nimenomaan, ne on hurjan näköisiä vielä tänäkin päivänä, eikä todellakaan ole mitään CGI-tä käytetty, eikä mitään visuaalisia efektejä, että niinku, jumalauta, se näyttää hyvältä kyllä. Joo, ja se vähän niin kuin otin selvää tuosta leffasta, niin siellähän ihan niin kuin vittu pistettiin, jokainen auto pistettiin paskaksi, mitä sieltä vaan löytyi. Ja sitten se yksi auto oli mennyt niin kuin paskaksi, mutta kuvamateriaali ei ollut hyvää. Niin sitten tuota ohjaaja Milleri oli sanonut, että nyt otatte tuon mun paku ja pistätte paskakseen. Ja ottaa huomioon, että toi raha oli oikeasti tapetilla tuossa leffassa 100 000, kun tämä nyt oli vähän yli. 3,5 000. Ja tästä onkin hyvä segue aasinsilta siihen, että tota, siis tämähän oli pitkään maailman menestyksekkäin pienen budjetin elokuva. Niin. Eli 3,5 000 puntaa, mitä on mitä 1,4 nykyrahasta miljoonaa. Mm. Ja niin kuin siis tämä tuotti enemmän kuin 100 000 000 dollaria. Yli reilusti. Ja vasta sitten, oliko se sitten Blair Witch? Blair Witch Project 99 vai mitä se oli? Niin. Se vasta totana, niin ohitti sen sitten. Ja joo, ja ne kaksi on edelleen. Mm. Että, niin. Niin, että näitä ei ole vieläkään rikottu. Mieti, että niin kuin tätä meitä populaa sen verran, että niin kuin varmasti luulisi, että sieltä löytyy joku semmoinen pieni tapaus, mikä oli niin kuin näiden ohi mennyt, mutta ei vitussa. Mutta miksi sä luulet, Apasi, että miksi näin on? Siis miksi juuri tämä elokuva? Siis siinä on, okay, vaikka tässä on hyvin tehty nämä tota noin, autoilukohtaukset, niin kuitenkin Australista tuli paljon muitakin leffoja, oli paljon muitakin tämmöisiä independent elokuvia. Halloween on myös pieni. Periaatteessa pienen budjetin elokuva, on se varmaan kalleimpi ollut tämä, mutta kuitenkin, niin miksi juuri tästä elokuvasta Australiassa ei tuli? Ei vittu, en pysty ymmärtämään, niin kuin, että miksi just tämä, kun emme, jos mä nyt rehellisesti, nyt aletaan vähän puhun arvosanoista, tämä ei ole mun mielestä mikään kaksinen elokuva. Siis silleen, niin kuin, tässä, mä ymmärrän tämän merkityksen, mutta tämä ei ole kaksinen elokuva, mutta nyt kun alkaa tätä merkitystä, että minkä takia juuri tämä? Miksi tämä on ollut? Blair Witch Projectin ymmärtää, koska me oltiin jo markkinointikoneisto, oli niin vahva. Ja se oli vähän semmoinen, tiedätkö sä, internet-markkinoinnin semmoinen uusi airot. Jep, ja sitten kun ne mainokset oli sellaisia, että tosi mystisiä, että tuli vaan semmoisia ihme puuhäkkyröitä, eikä näytetty materiaalia ja varsinaisesti. Ja siis se, että niin kuin monen useimmat uskoo, että se on ihan oikeasti tehty se, että niin kuin, tiedätkö, näin. Mutta tässä ei ole mitään semmoista gimmickiä. Tämä vaan oli tämmöinen niin kuin aika perinteinen lännen kostoelokuva, siis vaan niin kuin sovellettuna tämmöiseen kaahauskulttuuriin, joten niin. Mutta siis, niin. Mitä tuosta nyt voi sanoa sen enempää, mulla on oikeasti tosi vaikea ymmärtää, koska ne pahikset, tosi yliampuvia, siis silleen, ja tekee outoja asioita. Tässä tapahtuu välillä tommosia tosi outoja juttuja, mitä mä en niin kuin ymmärrä, mitä ne tekee tässä elokuvassa.
Niin. Mutta tota toi on niin, joo. Mä ehkä sanoisin vielä tähän niin kuin siis kysymykseen siitä, että miksi just tämä. Niin siis, kyllä tämä on sellainen aika virtaviivainen siis kuitenkin. Siis tämä on, on mun mielestä hyvin rytmitetty elokuva. Ja siis tässä on, kyllä mä sanoisin, että Mel Gibsonissa on, siis ilman Mel Gibsonia, tämä ei varmaan asu. Mel Gibsonissa on semmoista niin kuin, hyvin tämmöistä, niin kuin, tuntuu, että se karisma ja siis semmoinen niin kuin se todenmukaisuus, se tulee niin kuin tosi effortless sieltä, että se ei niin kuin yritä näytellä, vaan se on tosi aito tässä. Ja muutenkin sitä toteutus, kaikki, niin kuin, kaikki nämä pienetkin hahmot, niin kuin, siis ne nimoutuu hyvin yhteen kyllä, mutta on paljon tehty hyviä leffoja, mikä ei ole menestynyt näin hyvin, mutta sitä mä en osaa sanota, mikä on se justi se pieni, just tämä juttu, niin. Pieni nitropiikki, mikä tähän on ollut sitten. Ne. Mutta kyllä niin kuin sanoo, oikea aika, oikea paikka. Mutta se tosiaan, että kun tämä on näitä autoelokuvia, mikä oli helposti vakavasti otettavia. Sanopas näitä muita tapauksia, muuta kuin tyyliin nastalaudassa tai joku vastaava. Tämmöisiä, ei, et sä niin kuin äkkisilteen löydä tämmöisiä kaahoselukeja. Tämä on niin kuin vakava elokuva. Ja tässä on helveti hienoja muskeliautoja. Se kyllä niin kuin täytyy sanoa. Mm. Siis mulle tulee mieleen justiin se nastalaudassa. Siis ja sitten Walter Hillin Driver. Ei Renny Harlinin Riven. Se ei tule mieleen ensimmäinen, kun puhutaan hyvistä ja vakavista kauhuelokuvista. Että siis niin kuin siinä ne loppuviimeksi on. Ja sitten totta kai niin kuin Nicholas Winding Refn Drive. Mutta, ne on taas tullut niin kuin myöhemmin. Vai koska se Driver tuli? Tämä tuli kuitenkin 79. No, Driver tuli varmaan siinä jossain. Siis mun mielestä Driver on 77 tai 78. Eikö se tullut ennen Warriorsia tuli kuitenkin? Joo. Mutta niin kuin, voisiko tässä myös olla semmoinen, vielä niin kuin justiin tämä, mitä mä tässä pitelen kädessä, niin siis tämmöinen videovuokraamakulttuuri, niin kuin ihan semmoinen esiaste, tiedätkö, että niin kuin, tämähän on helvetin ikonen tämä kansi, vaikka siinä nyt ei Mel Gibson olekaan. En mä tiedä, kuka tämä ei ole. Niin, toi on pohdiskeltiin, kun hän vittu toi ei. Niin. Mutta niin kuin, voisiko se olla se menestys on osittain tullut, siis mä en tiedä, mutta niin kuin, voisiko se osittain tulla se menestys myös tästä niin kuin, orastavasta kotivideobuumista kyllä näin. Niin, ja joku sen on nähnyt ja sanonut, että onko sä muuten nähnyt. Niin. Semmoisen leffon, missä on vitun siistejä takajoon ja aika hyvää väkivaltaa. Ja sitten harrastelijan porukka sitten herännyt ja nyt lähdetään sitten. Ja voisiko myös olla nimi? Mad Max. Se on muuten siisti. Ydimekäs, jää uuliin pyörii. Jää mieleen. Ja sitten sitä, hei Mad Max, kuulostaa. Okei, mä haluan ehkä katsoa tämän. Ja siihen vielä yhdistetään toi kansi. Ja okei, tää lupaa vauhtia vaarallisia tilanteita. Niin voisikohan nää olla siinä? Tämä voisi olla yksi. Mutta joo, Mad Max tosiaan, niin ei ole Suomessa ollut koskaan kielletty. Mä en tiedä, onko elokuvatarkastamo olisi nähnyt tätä elokuvaa ennen DVD-aikaa sitten kyllä. Että siis se oli vissi joku oikeuksien kanssa kysymys siinä, että niin. Pohjoismaiden oikeudet olisivat hukassa ja tällä. Mutta, niin kun mutta siis se, mä kävin just ottamassa selvää, että tätä ei ole missään oikeastaan niin kuin kielletty muuta kuin Ruotsissa oli ja sitten Uudessa-Seelannissa. Mm. Ja Uudessa-Seelannissakin johtui siitä, että joku äijä vittu tappoi itsensä silleen, että ajoi autolla jokin keskusta ja sytytti itsensä tuleen. Ja tässä on semmoinen kohtaus, missä ukko kuolee sinne autoon, kun sytyy tuleen. Sehän on yksi filmin kohokohdassa. Niin. Tämmöinen vähän niin kuin sadistinen huipentuma siihen. Niin. No mä annan, kun mä sanoin, että mä en ole tämän leffan se ehkä se suurin fani. Ja edelleen se oli mulle ihan sitä samaa, että se, mitä mä viimeksi tämän muistin. Joten tälle tulee se perus 3 tähteä. Okay. Että mun on vaikea tälle enempää antaa, koska seuraavaksi tuleekin sitten sellainen leppa, että morjes. Mm. Mutta kuten sanoin, 3 tähteä, niin mä saan tälle maksimissaan sen verran. Kerrankin meillä tuli vähän poikkeaa nyt arvosana sitten. Yleensä meillä on yleensä aina samoja, mutta niin kuin siis hei. Niin kuin mä sanoin, mä silloin aikanaan olin pettynyt tähän silloin, kun sen ekan kerran tuli nähtyä. Mutta sitten minä olen nähnyt tämän monta kertaa. Mun mielestä tämä on aina vähän semmoinen sikäli harvinainen filmi, että mä muistan, että tämä oli huonompi. Mutta nyt taas kun tämän katseli, niin kyllä tämä mun mielestä aika hyvä on. Siis mä ihailen tätä rytmitystä ja myös tämmöistä niin kuin, vähän niin kuin Sergio Leone-tyylisiä viittauksia tässä. Ja Mel Gibsonin hieno roolisuoritus, Toe Katterilla on hieno roolisuoritus. Kyllä se vähän ehkä on, vähän ehkä semmoinen suvantokohta siinä se kun ne toi
Mad Max ottaa lopputilin sieltä ja lähtee sinne lanteelle. Siinä on vähän semmoinen suvantokohta, että mä en oikein tiedä, mihin se leffa on mennessä. Mutta sitten kun tulee tämä loppu kostorähinä siinä se viimeinen vartti, niin kyllä se sitten taas ottaa tulta allensa. Ja nimeppä muuten toinen tämmöinen kyttäelokuva tai tämmöinen toimintaelokuva, missä poliisi ottaa eron virasta haasteen edessä ja sanoo, että minua pelottaa. Mieti, jos Dirty Harry tekisi sillä lailla, kun Scorpio on niin kuin tehnyt tämän lunnasvot. Hei vittu, mä nyt se on siinä. Tämä jatkaa niin kova. Mä otan lopan. Joo, mä lähden maalle. niin, ei ole toista. Ja, hei, täytyy vielä kehua, että siis kuvanlaatu. Tässä oli helvetin upea. Joo, se kyllä täytyy sanoa. Terävä. Oli kiva katsoa. Vähän parempi kuin True Liesissa, mikä viilisi. Joo. Hieno kuvanlaatu ja oikein hyvä. Ainoa vaan motkotuksen aihe on itse asiassa aika suurikin. Tässä lukee special feature, vaikka mitä lukee tässä. Mutta tässä ei yhtään mitään. Tässä ei oikeasti. Trailereja. Ne on varmaan huottanut ekstra levy pistää tänne mukaan. Että siis traileri on ekstrana, että kyllä joku niinku fucked up. Ei, mutta toi on oikeasti mun mielestä jopa niinku kuluttajalle niinku kusetus. No kyllä se vähän on. Että se on vaan mainos. Joo. Ei jaksa sitä tarinaa kertoa. mutta joo, hei, mä annan 4 tähteä. Mun mielestä solid kosto-elokuva, hyvin soljuva kosto-elokuva, hyvin soljuva toiminta-elokuva ja parempi kuin muisten. Ja suosittelen tätä, vaikka nyt tässä ekstroja on, suosittelen kyllä lämpimästi tämän luuleen. Mitä sä nyt annoit sitten? 4 tähteä. Ei 4 tähteä. Joo. Mutta hei, sitten tulee täyden kympin vilmi, siis niin joo, joo, sitä ei tarvitse sanoa, nyt tulee niin kuin, sanotaan ihan suoraan, siis, että 5 tähteä tulee ja... Siis vittu, oikeesti, ja mä oon tehnyt, mun mielestä hikisessä leffanertiästä puhuttiin Mad Maxeista, ja sitten puhuttiin kyllä on joskus jonkun spesiaalivideonkin tehnyt, mutta ei tästä kyllä sitten puhuma. Siis Asfalttisoturi 82 tuli ensi iltaan. Eli tässä oli vain 3 vuotta väliä. Ja nyt sitten George Miller, joka ohjasi ensimmäisenkin elokuvan, niin sai sitten kunnon budjetin tähän, koska tämä oli ihan vitummainen hitti siis, tämä maailmanlaajuisesti ensimmäinen Mad Max. Nyt sai kunnon budjetin ja pääsi niin kuin melkein tekemään, mitä se halusi sitten tämän Asfalttisoturin. Tämähän on nyt sitten se prototyyppi siihen, mitä italialaiset matkia, mitä kaikki matkia. Siis semmoinen elokuva siihen, mitä me tunnemme siis tämmöisenä genrenä kuin bomb-ploitaatio tai post-apokalyptinen elokuva. Siis post-apokalypsen, se löi sen mittarin niin korkealle, että sitä ei ole vielä tänä päivänäkään mun mielestä. Okei, siis niin kun on leffoja, mitkä niin kun luo oman genrensä, ja tämä on yksi niistä. Siis niin kun Alien loi, Dirty Harry loi, Mad Max loi oman genrensä, ja siis se genre on se, että niin kun otetaan lännen elokuva, pistetään se tulevaisuuteen, yleensä ydinsodan jälkeen, vaikka tässäkään ei puhuta ydinsodasta. Ei mitään. Tai teollisuussota lähinnä. Joku tämmöinen niin kun suursota on ollut, mutta ei siinä mainita, että olisi ydinsota ollut, mutta sittenhän me varsinkin italialaiset kunnostautui tässä, että ne on tehnyt vaikka kuinka monta miljoonaa. Kyllä. Post-apokalypsi. Mutta hei, nähty, kyllä. Siis vittu, niin simppeli tarina kuin voi olla. Kyllä. Ja siis eikä se tarvi mitään muuta siihen. Eli siis tässähän on niinku juonena se, että niinku Maxi löytää sellaisen porukan, jolla on bensaa. Mm. Ja se lähtee niinku puolustamaan sitä niinku näiltä pahiksilta. Oliko se, mikä se pahiksi? Humongous. Ja sen pomo, tai sen humonguksen on niinku se porukan pomoja niin kuin sitä vasten niin kuin sitä niin. niitä vastaan se rupeaa sitten puolustautumaan. Ja semmoinen lähtökohta siinä, että se paikka missä on bensaa, missä on tämä niin kuin hyvisjoukko, niin se on niin kuin vähän niin kuin linnoittautunut semmoiseen beissiin, ja sitten sitä ympäröi nämä NS-intiaanit, jota johtaa humongous. Eli siis tosi perus tämmöinen niin kuin lännen elokuva lähtökohta siinä on ylipäänsä. Ja siis muutenkin nämä niin kuin tyyli niin kuin tulee mieleen. Siis vähän niin kuin tämmöinen John Ford-elokuva. Tässä on isoja laajoja kuvia, niin kuin, siis aavikosta tämmöisestä. Ja niin kuin tässä vaan, ja tämä toiminnan tyyli on vähän semmoista, että niin kuin hevoset on korvattu niin kuin erilaisilla moottoriajoneuvoilla. Kyllä. Ja sitten se, mitä jahdataan, ei ole kultaa, vaan se on bensa. Joo, bensa on se valuutta ja siis siellä. Eli niin kuin periaatteessa juone ei nyt ehkä omaperäisyydellä juhli kauheasti, mutta siis tämä toteutus. Kaikki muu siis. Kaikki toteutus. Tämä on vittu. Ihan siis varmaan niin kuin joka kohtaus pitää sisällään jonkun semmoisen klassisen. Just näin. Esimerkiksi se, kun ne oli siellä kukkulalla katsomassa, että mitä siellä alhaalla tapahtuu, kun se on se
tukikohta siinä ja ne pyörii ne tyypit siinä ympärillä. Että miten hienosti se oli kaikin puolin tehty. Niitä autoja oli ihan vitusti niin. Siellä, ne meni eri suuntiin. Niin, siis tällä näin ja pöly näytti nousevan. Ja sitten kun ne yhdessä vaiheessa teki sen hämäyksen, että ne pääsikin lähteen karkuun sieltä poterosta, niin lähti sen perään. Autoja meni eri suuntiin. Niin. Ja tota, ne lähti sen perään, sen äijän perään, ja sitten näytettiin, kun ne sai sen kiinni, ja mitä kaikkea ne teki siinä. Ja... Just näin, että niinku siis semmoinen niinku pitkiä, siis varmasti vaikeita otoksia tehdä kyllä, ja siis vielä siihen aikaan, että taas niinku elokuva, missä tässä ei ole niinku ollenkaan mitään visuaalisia efektejä, jos ei lasketa niitä, että on näitä tämmöisiä transitioita. Niin siis, ne, joo, mutta niinku, ei joo siinä alussa oli myöskin se kertojan äänen niin. Aikana, hän oli jotain pientä. Mutta ei varsinaisesti mitään niinku tämmöistä niinku mitään pienoismalli-efektiä tai mitään semmoista blue screen-efektiä tai green screen, ei mitään semmoista, vaan tämä on niinku puhdasta dynaamista toiminta-elokuvakerrallaan. Kyllä parhaimmillaan. Vitun hyvää näyttelyä, ihan sama kuka siinä on. Helvetin karismaattisia pahiksia. Pitää mainita tietysti, vaikka tämä Humongous on se Kjell Nilsson, eli ruottalainen painonnostaja. Painonnostaja, joka oli valmistautumassa Australiassa Moskvan olympialaisia, sitten tapasi siellä sellaisen australialaisen näyttelijätärän, joka sitten esitteli hänet niin kuin George Millerille. George Miller on, oppa sä iso äijä, nyt sä tulet muuten meidän leffaan pahikseksi. Niin, ja niin kuin sä sanot, niin Vernon Velles, eli Commandon Bennett hän on sitten. Tämä on ensimmäinen leffa, mistä mä sen tiedän kyllä. Että niin kuin, joo, sehän on hyvä ja jotenkin hauska, että mun mielestä niin kuin täällä Vets, jota Vernon Velles näyttelee, niin siinä on hirveästi paljon samaa kuin Bennettissä. Siinä ei kyllä mitään puhuttu. Se vaan niin, rääkyy ja huutaa. Niin, mutta ja... sitten se on selvästi vähän tämmöinen miehistä tykkäävä mies, koska sillä on se boyfriendi, mikä kuolee. Niin, ja siis vittu kävelee persepaljaan niin, näin ympäri niin, on. Sillä se on se nahkahousu, mikä on persepaljaan. Niin. Niin kuin, ei Velsi ei kaida noita rooleja. Joo. Joo, kyllä. Ja muutenkin sitten tämä Papagallo, Mike Preston näyttelee sitä. Siis sehän nähtiin sitten tässä elokuvassa, mistä meillä oli puhettakin tuossa, kun käytiin katsomaan The Fall Guy, syksyjätkä. Niin sehän näyttelee sitten saman vuoden, tai 83 vuoden elokuvassa Metal Storm, The Destruction of Jared Syn in 3D. Niin siinä Fall Guyssa oli elokuva, jonka nimi on Metal Storm. Joo, ja sillä oli vielä sama mainoslaute kuin tällä 83 vuoden Metal Storm. Eli it's a high noon at the edge of the universe. Niin, tässäkin on tämmöinen hämmästyttävä yhteensattuma, että siis tämä sama näyttelijä oli siinä, mutta kuitenkin. Joo, mutta ei meidän varmaan tarvitse selittää. Siis juonesta ja elokuvan niin, silleen muuten. Niin siis kaikki, varmasti ihan jokainen siellä ruudun toisella puolella on katsonut. No, jos joku miinus tästä pitäisi hakea, niin se on ehdottomasti ne nopeutukset. Niin, eli vähän niin kuin tässä ja sitten ensimmäisessä Mad Maxissa, niin se on vähän out of place välillä, niin kun on nopeennettu niin, sitä kuvaa. Että jos sulla vaatteet heiluu tuulen mukana, niin älä vittu nopeuta sitä missään nimessä. Joo, se näyttää vähän niin kuin halvalta ja typerältä. Että niin kuin, minkä takia, onko tässä tarkoitus olla niin kuin hauska? Niin, enää ei puhuta kuin trits. Semmoinen banjomusiikka. Niin, joo, mä oon ihan samaa mieltä, että se on jotenkin vähän tuntuu. Ja varsinkin ehkä tuossa ensimmäisessä, koska siinä oli aika paljon. Niin, siinä on ehkä enemmän sitä, ja sitten toi ehkä tuntuu realistisemmalta tämä ensimmäinen. Niin, mutta siinä missä tämä Mad Max 2, Road Warrior, niin se on ehkä enemmän tämmöinen ehkä fantasiamainen ja sarjakuvamainen. Niin se ei ole ehkä niin paha tyylirikko siinä sitten tämmöinen nopeutus, että niin kuin näin. Mutta niin kuin kuitenkin mieluummin, mä kyllä tulisin toimeen ilman niitäkin kyllä tässä leffassa. Kyllä. Montako kertaa luulisit, että olet nähnyt? En tiedä. Mä just, tästä on varmaan 2-3 kuukautta, kun mä oon tämän viimeksi nähnyt. Ne. Ei tuon Mad Max 1:nkin mä näin tuossa muutama kuukausi sitten, kun se mun mielestä tuli yläteemalta. Mutta kyllä mä väitän, että niin kuin 3-4 kertaa vuodessa se tulee katsottua. Niin. Ja tämä on vielä semmoinen leffa, niin kuin, että muutkin tykkää tästä. Se me käymään kylässä, niin siellä sattuu olemaan ehkä joku, joka sitä kattelee. No vittu, jää minäkin tätä kattelemaan. Että, niin kuin. Joo. Siis niin kuin, ei sitä pääse mihinkään. Kyllä asfaltissa... Tämä on varmaan yksi eniten katsottu, mitä mä oon niin kuin äkkisiltä. Sanotaan näin, että Scarface ja Predator pääsee ehkä lähellä. Että siis silleen, että niitä on katsonut ehkä yhtä usein.
Joo, en osaa sanoa, että kuinka paljon tämä on, siis niinku tämä kestää katselukertoja, vaikka se tämä muistaa kuin niinku ihan ulkoa ei kyllä, niinku, mutta niinku ei siis niinku ei sille vaan mahda mitään, että tämä vie mukanaan, varsinkin se lopun kaahailukohtaus. Ja siis vielä tänäkin päivänä, niin kuinka hyvin se on tehty? On. Siis pärjää, niin kuin pärjää vaan se pyyhkii lattiaa niin kuin nykypäivän saatana päästään The Furiousilla niin kuin ihan 100-0 ilman, että tarvii edes saatana miettiä koko asiaa. Joo. Heitetään sitten vielä loppuun tähän. Siis 5 tähteähän meiltä nyt kummaltakin. Ihan turha sitä niin kuin jauhaa. Mutta nyt sitten niin kuin laatu ilmeisesti. Niin. Siis hei joo! Me just puhuttiin, että onpas tätä miellyttävä katsoa, kun toi True Liesilla meni niin kuin sille melkein ensimmäisestä sekunnasta lähtien meni sitten näiden naamojen tuijotteluun, että miten kumimaisia ne on ja miten luonnottomia. Niin tässä meni kaikki sille. Tämä oli mukavan värinen. Kyllä. Tässä oli joku semmoinen vähän semmoinen kellertävä väri. Niin oli vähän ehkä semmoinen, vähän ehkä uusi kalor. Mutta se johtuu taas siitä aavikosta. Mm. Mutta oikeasti tässä oli värit vitu hyvin kohdillaan, äänet oli vitu hyvin kohdillaan. Joo, se täytyy sanoa, että tässä mun mielestä ei ollut Dolby Atmos ääntä tässä ensimmäisessä. Eikä se varmaan vähän, se voisi ehkä olla vähän out of place, koska toi on aika semmoinen pienempi elokuva, mutta tässä on Dolby Atmos, ja siis täytyy kyllä sanoa, jokuhan siitä on motkottanut, että tässä on erilaiset äänet esimerkiksi siinä niin kuin autossa. Niin, että niin kuin, joo. Siis mä kävin lukemassa, että niin kuin tähän 4K-hän oli tehty lisääniä, niin taustaääniä, kaikkea autoa ja tuulta ja tämmöistä, oliko siinä joku linnun rääkyntä ja tämmöistä. Joo. Että niinku, muuta ei mulle niinku tullut mieleenkään. Niinku. Ja siis niinku, täytyy sanoa, että siis tässä tämä oli niinku erittäin siis semmoinen jytisevä soundtrack. Ja siis ne kaikki ne moottoreiden murinat. Tulen murina. Hienoa settiä kyllä. Ja kyllä tässä mun mielestä oli sitten 5.1 ääni. Eli siis se varmaan se alkuperäinen tai edellinen miksaus sitten oli tässä kanssa. Tuossahan oli se kanssa mukana toi se australialainen, tai se englanti-duppi, siis USA-duppi, siis tuosta ensimmäisestä Mad Maxista. Eli kun ne pelättiin, että amerikkalaiset ei ymmärrä Mel Gibsonin aksenttia. Niin, se dupattiin uudestaan, mutta ainakin Mel Gibson sen oli kyllä dupannut. No ainakin se siltä kuulostaa sinne, mitä nyt hetki niin, kuulostaa. Tuli meillä uutena tietona, että Mel Gibson on ilmeisesti jenkki, joka on aikana muuttanut Australiaan ja tullut aussiksi sitten muuttanut takaisin jenkkiin. Joo, ei tullut mieleen, että se on Amerikassa syntynyt, mutta aina oppii uutta. Se on aina hauskaa, kun katselee hyviä filmejä. Kyllä. Ja sitten vuonna 1985 sitten tehtiin jatko-osa kolmas Mad Max-elokuva. Ja tämähän tehtiin sitten ihan amerikkalaisille markkinoille sitten tämä Mad Max Beyond Thunderdome, saakeli sentään. Kyllä, ja sitähän lähti markkinoimaan myöskin niin kuin ihan aika erikoisesta näkökulmasta. Kuitenkin MTV oli aika kovasti läsnä silloin, totta, niin että sen ja sen musiikkivideot oli todella, todella tärkeitä osaa elokuvan markkinointia. Joten miten tähän elokuvaan sitten tehtiin, niin otettiin muun muassa Tina Turner lähti näyttelemään niin kuin pahista tässä, ja samalla hän oli myöskin tehnyt soundtrackit tähän näin. Joo, ja sen verran soundtrackissa sanottuna, että Tina Turner hengas semmoisen porukan kanssa kuin Bruce Springsteen and the E Street Band. Ja hän sai sitten käyttöönsä tämän E Street Band porukan, niin sitten sieltä hän tuli niin kuin 89 vuoteen asti tuli niin kuin hittikamaa, eli viimeisin niin kuin levy, mikä Tina Turnerilta jäi E Street Bandin kanssa, oli The Simply the Best-niminen levy. Ja silleen. Joo. Nyt saitte vähän niin kuin faktatietoa myöskin tästä. Mutta palataan sitten elokuvaan. Ja mä voisin kyllä tästä sanoa, että tämä ei ole Simply the Best, kyllä tämä elokuva. Eli tässähän on otettu vähän niin kuin, siis todellakin niin kuin tällä niin kuin, vähän niin kuin löysin rantein tämä, että ei ole, siinä missä niin kuin Mad Max ykkönen on siis semmoinen ihan niin kuin siis suoraan, siis semmoinen maantiekosto-elokuva. Niin, siis se on ja, kostotarina, niin. Viikilante-tarina. Ja kakkonen on sitten taas vähän niin kuin tämmöinen kunnianosoitus ehkä Sergio Leon tyyliselle länkkärille sitten. Niin tää on sitten ehkä enemmän tämmöinen fantasia-elokuva ja vittu lasten elokuva. Siis, koska Skooniasta tuli?
Goonies, eikö se tullut 85 kanssa? Niin. Eli siis mä vähän niin kuin mietin, että ne. Olisiko ollut vähän niin kuin semmoinen eräänlainen lapselokuvien niin buumi päällä. Niin, perhe-elokuva buumi sitten. Voisiko olla näin? Mutta niin kuin, tässä on selvästi, ja tämähän oli sellainen, mitä sä katsoit siinä, niin oli sellainen, että niin kuin, oli niin kuin perustui johonkin kirjaan tämä leffa. Ja mikä on sitten vähän niin kuin tämmöinen brittiläinen, vähän niin kuin kärpästen herran juttu. Joo, niin oli joo. Ja sitten tässä niinku, selvästi tässä on niinku väkisin niinku ängetty kaksi elokuvaa samaan. Niinku, tiedätkö, on päätetty jälkeenpäin, että on lähdetty, niinku, okei, tämä onkin Mad Max-elokuva sitten. Ja Mad Max-elokuva, jossa siis niinku, se alkaa ihan hyvin. Mad Max menee sinne Bartertowniin, jota johtaa Tina Turner. Siis se oli ensinnäkin hieno kaupunki. Ja siitä hienosti lavastettu. Ja erittäin erikoisia persoonia pyöri siellä kaupungissa. Niin. Ja sitten se on vähän niin kuin, kans vähän niin kuin lännen elokuva-asenne, vähän asetelma siis siinä mielessä, että niin kuin, vähän niin kuin Fistful of Dollars, että siinä on niin kuin, vähän niin kuin kaksi jengiä hallitsee kaupunkia tällä, ja sitten Mad Max lupautuu mennä jeesaa, että se menee sinne, lopulta päätyy siihen Thunderdome-tappeluun tällä, ja sitten se karkotetaan sieltä kylästä, ja sitten kohdassa 47 minuuttia. Sitten tapahtuu jotain sellaista niin kuin... Mitä ei niin kuin ihan äkkisiltään tule elokuvissa mieleen, eli siis semmoinen lapsilauma löytää sen sieltä aavikolta ja sitten alkaa sitten, että nämä on niin kuin päättänyt se lapsilauma, että tämä on joku Valkker-niminen lentäjä. Lentäjä, semmoinen niin kuin, vähän niin kuin messias. Joo, niin. Joo ja sitten ne laulaa sille loruja, vittu, varmaan seuraava puoli tuntia. Niin. Siis sanotaan näitä, toinen näytös. Se menee kokonaan täällä lapsikylässä. Joo. Ja sitten myöskin se ei ole tarpeeksi paha vielä, että ne on lapsikylässä. Niin tämä niinku elokuvan niinku tää tämmönen tonaalisuus muuttuu niinku siis tosi lapselliseksi. Siis musiikkia myöten. Niin. Se on sitä niinku vitun tyhmää niinku lapsi fantasia elokuva musiikkia soi ja tässä siis niinku ja Mel Gibson näyttää siltä, että sitä ei niinku kiinnosta. Joo. Se ei niinku yhtään kiinnosta tämä elokuva ja vittu, en mä tiedä, niin kuin, siis tämä tuntuu tosi siis tällainen, niin kuin, tyylitajuttomalta elokuvalta, että se ei oikein tiedetty, mitä on lähdetty tekemään. Ja sitten niin kuin, yritetään miellyttää kaikkia ja lopulta ei miellytetä kyllä niin kuin, yhtään ketään. Ei, mutta siis pakko sanoa, että siihen pisteeseen asti, kunnes hänet sinne karkotettiin sinne aavikolle, niin se oli oikeasti aika hyvä. Se oli lavastettu hienosti. Se oli kuvattu hienosti, siinä oli mielikuvituksellisia hahmoja ja sitten siinä oli myöskin se moottorisahatappelu. Tai se Thunderdome-juttu, missä oli myös moottorisahatappelu. Joo. Siis kaikki niinku tämän tuotantotekniset arvot tässä on kyllä ihan kohdalla. Huomaa, että tämä on paljon isommalla budjetilla tehty kuin sitten toi Road Warriorkin kyllä. Että niinku, siinä ei mitään vikaa. Mutta mietipä tätä, Apasi. Että niinku... Jos se toinen näytös, siinä ei olisi lapsia, niin. Mutta kuitenkin se olisi, muuttuisi tällainen niin kuin yhtä, siis tämmöiset kepeäksi, radikaaliksi, niin. Kepeäksi tämä elokuva, niin olisiko tämä siltikään kauhean hyvä filmi? En mä saisi tälle niin kuin monta tähteä. Siis, siis jos me nyt tehdään tällainen niin kuin, vähän niin kuin Rauli leffakorjaamo, niin ehdottomasti, siis tässä niin kuin periaatteessa lähtökohta on ihan jees. Niin. Näin. Ehdottomasti nyt olisi pitänyt pitää semmoinen synkeä niin kuin, niin kuin teema siinä ja keksiä jotain siihen toiseen näytökseen muuta. Ja poistaa ne lapset. Ja siis se, että niin kuin, okei, sitten tulee se kolmas näytös. Eli Mel Gibson johtaa tätä lapsilaumaa sitten aavikon halki takaisin tänne Bartertowniin. Ja sitten ne ryöstää sen veturin sieltä, sisältä sieltä. Niin. Se on ilmeisesti joku niin kuin voimalaitos siinä. Näin. Joo, mutta mikähän se veturin niinku päämäärä? No ne halus sen pölli. Joo, mutta mikä sen niinku päämäärä oli? Mihin sen piti sen päämäärä? Mihin se oli menossa? Niinku, mistä ne tietää, mihin ne raiteet vie? Niin. Koska sehän ei vienyt mihinkään. Niin, siinä tuli se este siinä. Ja sitten ne jäi. Niin. Okei, okay, whatever. Niinku, joo, se siis pysähtyi saman tien muuten se veturi. Mä en ole koskaan nähnyt, että veturi on. Joo, se. Hei, kato, tuolla on pieni niinku, tiedätkö, este. Niinku, nyt, okei, jarrut pohjaa.
se on siinä. Mutta ihan hyvä pointti siinä, että, niin kuin, siis, että mihin se oli menossa? Mm. Mistä ne tiesi, että se on niin kuin semmoinen vapaa reisi? Ja sekin vielä, että okei, Mel Gibson tai Mad Max, niin se ottaa nämä lapset mukaansa. Ja eikö se yhtään niin kuin ollut huolissaan siitä, että tämä on muuten aika vaarallista. Joku noista saattaa kuolla, mutta onneksi Mad Max tiesi, että tämä on PG-13 elokuva. Lapset ei voi kuolla. Sillä on voittamaton armeija tässä. Niin kuin, siis vittu, mä oon aina vittu vihannut tätä filmiä. Tämä on ihan vitun paska. Siis tämän, niin kuin, okei, siis sinänsä, okei. Paskempia filmejä. Mä löysin tästä paljon parempia piirteitä, mitä mä oon löytänyt viimeksi, kun mä oon katsonut. Okay. Joo, no, ensinnäkin kuvan laadun takia myöskin. Se täytyy sanoa, että tämä on ihan yhtä hyvää jälkeä kuin ne aikaisemmin. Tosi hyvä kuva ja äänet oli kyllä ihan vitun kovat. Siis silleen, kun taustalta tuli ihan vitun siistä ääni. Ja siis ei mitään vikaa niin kuin sellainen toteutuksessa. Ei ole sinänsä, niin kuin, siis näyttää hyvältä, kuulostaa hyvältä. Hienon näköiset lavasteet ja puitteet on tosi hyvät. Bam, mutta niin kuin sit, kun ne pitää vähän miettiä niin kuin sitä oikeasti sitä tarinaa niin kuin oikeasti. No käsikirjoittajahan niin on, niin olisi pitänyt vaihtaa niin kuin alkumetreiltä. Joo, ja sit niin kuin et sä voi miellyttää niin kuin kaikkea samassa filmissä niin kuin, tässä varmaan mä väitän, että MTV sukupolvi on varmaan vaikuttanut tosi niin, siis, tosi no, paljon, koska sillähän oli siihen aikaan 80-luvun alusta viivaan niin kuin 80-90 niin. Oli sen kulta-aika, mä väitän. Kyllähän se oli, että melkein joka leffa kun tuli, niin piti aina tulla se music. Joo, ja joka maksoi vielä ihan hulluja määriä. Esimerkiksi voidaan vaikka sanoa yksi maailman kalleimmista musiikkivideoista, eli Guns N' Rosesin November Rain, niin sehän maksoi vittu joku 4,5 miljoonaa dollaria, joka oli siis ihan järjetön määrä, niin kuin, siis 7 minuuttiin. Mietipä sitä, että toi... 84 tuli Ghostbusters. Niin. Ja tietysti Ray Parker Juniorin se. Niin, se otti kans varmaan ilon irti. Tässä on varmasti haettu vähän sitäkin kyllä puolta. Ja en sitä kiistä. Siis niin kuin elokuvan paras kohtaus on kiistatta se, kun lopputekstit alkaa. Ja alkaa we soimaan. We don't need another hero. Yes. Yeah. Joo, mutta kun siellä soi muitakin noita Tina Turnerin biisejä, ei pelkästään se. Niin. Eli siis mä luulen, että se on niin kuin Tina Turner on tehnyt siinä aika montakin biisiä. Ja tässähän on toi Jarre. Sano, minkä mä olen? Jean-Michel Jarre, eli siis ranskalainen teknotaiteilija on tehnyt sitten tähän niin kuin... Eikös Jarre se suuri hitti on se Oxygen, se joo. Tässä ei ole mun mielestä yhtään sen kaltaiset musiikit. Ei. Siis tässä oli tämmöinen hyvin niin kuin orkestraaliset musiikit kyllä. Ja sitten... ja sitten pointtina myöskin, että Euroopassa kaikkiaan aika on isoin keikka, mitä on tehty, oli Jean-Michel Jarren keikka tuolla Pariisin satamassa. Niin siellä oli järjestetty semmoinen keikka, missä oli niinku ollut niinku melkein 1 miljoona ihmistä oli ollut katsomassa. Ja se oli ilmaskeikka vielä ollut. Se on ja... aika paljon jopa. Ei, mutta se oli niinku sen joen ympärillä, tiedätkö, että ihmiset niinku sai ilmaiseksi tulla paikalle. Ja se näytti oikeasti vitun siistiltä. Mm. Se varmasti oli kyllä parempi kokemus kuin heitä tähdet. No, tähdet täytyy antaa, niin heikko 2 tähteä. Mutta pelkästään se, että alkupuolisko oli oikeasti jo niin hyvää tavaraa, että sun oli pakko antaa se 2 tähteä ja siitä lähteä sitten vähän karsimaan. Mutta kun tässä oli just nimenomaan nämä musiikkipuoli, mikä tuli myöskin sitten lopputeksteissä ja sitten elokuvan aikana muutenkin soi. Ja se toimi tosi hyvin. Niin. Mutta tässä, kuten mä sanoin, että tämä on oikeasti lasten elokuva. Ja se on oikeasti liiku tosi paljon alle viivattu vielä ihan musiikkia myöten. Mä sitten... Joo, ei siis niinku oikeasti... mä oon perinteisesti sanonut 1 tähden. Mutta hei, mä oon tänään hyvällä tulla. Mä sanon kanssa, että heikko 2 tähteä. Siis siinä mielessä, kun tää on kuitenkin kohtalaisen menevä elokuva. Siis siinä, että tää ei tylsä elokuva. Siinä on missä... muuten siisti kärryt. Siitä kyllä täytyy sanoa. Niin, nimenomaan, oli just tulossa tähän, siis niin kuin hyvät lavasteet, ne ajoneuvot, ja eikö se ollut niin, että ne oli niin kuin tehnyt, siis ne oli valmiiksi etukäteen myynyt näitä siis, että joku oli rakentanut näitä. Joo. Ja, että ne sai niin kuin rahoitusta tähän elokuvaan vähän enemmän, niin kuin, että niitä messuja varten on porukka tehnyt autoja, niin sitten ne ottanut käyttöön tähän leffaan, niin kuin saanut rahoitettua tuon leffan sillä tavalla. Mutta siis niin kuin, jos vertaa nyt...
Mad Max 2, niin kyllä tästä ykkönen ja kakkonen kumpikin niin on, sukelsi kyllä taso kyllä niin kuin aika saatanasti, mutta heikko 2 tähteä ja toivottavasti sitä ei tarvitse vähän aikaan katsoa. Mutta sitten vielä katsottiin tämä heti perään, tämä Fury Road, eli 2015 vuoden elokuva. Tässä oli kerennyt sitten vierähtään 30 vuotta edellisestä elokuvasta, ja ihmeiden aika ei ole. Nimittäin vanhoilla päivillään George Miller pääsi tekemään vielä yhden suuren tuotannon, tai ehkä vielä kaksi. Joo, ja muistan, kun tämä tuli, niin tähän oli varmaan 2-3 vuotta aikaisemmin, kun tästä alettiin niin tiputtamaan tavaraa niin kuin pikkuhiljaa. Ja sitten mitä enemmän sitä tavaraa alettiin tiputtamaan, sen enemmän alkoi odotukset nousemaan, niin kuin, että nyt puhutaan kovan luokan toiminta-elokuvasta. Ja... No, kerrotaas. Puhutaan sitten vähän tuosta ensillasta. Voidaan puhua ensillasta. Mun täytyy sanoa, että mä lähdin kesken tätä elokuvaa vittuun sieltä. Joo, niin ja kyllä sä lähit näyttävästi silleen. Joo, se niin kuin mua rupesi vituttaa se, että okei, se oli 3D-näytös. Niin. Ja tämähän on aika nopea tempoinen elokuva. Mulla on ainakin silloin, että siis mä en saa niin kuin juuri mitään selvää siis siitä, että niin kuin, tämä menee niin nopeasti. Ja siis okei, tämä elokuva, varmasti kaikki on siellä nähnyt tämän, mutta siis tämähän kertoo siitä, että Mad Max jää kiinni. Mm. Tämä rosvoporukka ottaa sen kiinni, joka asuu siellä kalliossa sisällä. Ja näin, War Boys ja sitten tämä sanonut, kun Immortan Joe, jota niitä johtaa. Niin... Ja saman aikaan karkaa semmoinen mimmiporukka sieltä rekan kanssa, Furiosa sen rekan kanssa. Ne. Ja sitten ne lähtee jahtaamaan sitä Furiosa-porukkaa silleen, että se Mad Max on semmoisena veripussina. Mutta tässä oli koko elokuvan juoni. Niin. Periaatteessa tässä on koko elokuvan juoni, eli tämä on yksi iso pitkä taka-ajokohtaus kyllä. Ja siis niin kuin 2-tuntinen taka, siis tässä on varmasti eniten taka-ajoa kuin yhdessä, missään muussa elokuvassa yhteensä. Melkein yhteensä, kaikki niin, siis... 3 voit laskea yhteensä. Niin, ja siis, sille lailla, niin kuin, että mä en oikein tiedä, että on toista elokuvaa, missä olisi yhtä paljon taka-ajoa. Ehkä just joku Vanishing Point, mutta niin kuin, vähän erilainen asia. Tai joku Blues Brothers. No joo, mutta siis joo. Sinähän tässä... on niin kuin enemmän se, että pistetään paikkaa paskaksi. Mutta... Kyllä tässäkin. Ja näin, siis, okei, en sitä kiistä. Kyllä tämä on aika mukaansa tempaava siis sinänsä. Että niin kuin se, lähtee, se tosi hyvin rullaa tietysti, kun se kirjaimellisesti rullaa tosi hyvin eteenpäin. Ja joo, mä tykkään Charlize Theronista. Mä tykkään tästä koko porukasta, mikä siellä on. Ja se Warboy, mikä lähtee kanssa sitten mukaan. Kaikki on ihan jees kyllä. Siis kaikki on... kunnossa, mutta jotain. Siis mä en tiedä, mulla on niin vaikea selittää. Kato, siis se jotain on se, että niin kun, tässä on liikaa actionia. Siis se, me just puhuttiin, että vittu, tämä kestää yli 2 tuntia. Niin. Ja kyllä se vähän tuntuu pitkältä. Ja siis se auttaa tosi paljon. Mä oon tästä aikaisemmin puhunut Videospace-kanavalla, ja aina mä otan tälle, että siis sillä on väliä, että jollain on niin kun, teksä, build upa tai johonkin. Joo. Ja sitten kun se... Sitten kun siitä jotain jännitettä rakennetaan ja sitten kun se lähtee se kohta, se tuntuu paljon paremmalta. Mm. Ja siis se tuntuu jännittävämmältä. Tämä tuntuu, että tämä on vähän niin kuin tästä niin kuin tasapaksua, tasasta rytistelyä koko ajan. Niin. Sitten se on semmoista ihme, niin kuin, mun mielestä jopa vähän kakkosen matkimista, kun se valkoinen kaveri tuli sinne mukaan sinne rekkaporukkaan, niin sitten se sai sen käännytettä. Vähän niin kuin kakkosesta oli se niin kuin helikopterimies. Niin se sai niin kuin sen mukaan siihen. Ja vähän niin kuin kakkosessa, niin kuin Mad Maxikin on vähän niin kuin semmoinen sivuhahmo. Ja, tiedätkö, niin kuin, se on vähän niin kuin luonnonvoima, joka auttaa porukkaa tekemään asiaa X. Mutta niin kuin, sanotaan vielä pari negatiivista asiaa. Siis mä en yhtään tykännyt, kun siinä on niitä muutama kohtaus, missä on niin kuin muutettu niitä värejä sillä. Joo. Se näyttää niin siltä... oli, siis niin kuin... Niin. Yhtäkkiä se muuttuu mustavalkoiseksi ja se niin. ei niinku solju siis, mitenkään tohon laittaa. Siis se on niinku muka ilta ja sellainen korostettu niinku väritetty, mutta niinku, okei, tämä näyttää niinku amatöörimäiseltä. Mm. Siis se näyttää niinku Findien elokuva. Vähän niin kuin meidän leffassa olisi muutettu niin tosi siistiksi. Niin teksää, niinku, nyt ollaan pimeässä. Joo, ja niinku, kikkailemalla pelkästään niinku editointihuoneessa. Ja sitten kyllä se, siis vaikka tässähän oli kuuluisa siitä, että tässä tehtiin tosi paljon stuntteja, niin kyllä tässä on silti tosi paljon myös niinku tämmöisiä studiossa, näkee, että on studiossa. On, on. Ja sitten sillä niinku pyöremyrskyt oli. Niin joo, ja sitten lisätty kaikkea niinku, tiedätkö, kuvaa, kaikkea lentävää jotain. Vaikea tietysti sanoa, että mitkä kohdat kuvasta on oikeita ja mitkä ei, mutta...
kuitenkin niin kuin, you get the point. Mm. Mutta niin kuin, kuitenkin, kaikki tämä sanottua, niin kyllä tämä on aika viihdyttävä elokuva. On, on. Niin. Kyllä tämä, kyllä mä voin sanoa, ja, että tämä on toiseksi paras määrä. Kyllä mäkin. Kyllä mä meille, no, okei, okay, ehkä vaikea verrata. Ykkösen kanssa menee tasoihin. Ehkä vähän vaikea ehkä verrata niin, meitä. No niin, erilaisia. Erilaisia. Kato, kun tässä on budjetit, niin, kun niin, ottaa huomioon, niin, että toisessa on 100 000 niin, ja tässä on 100 000 000. Varmaan niin. Niin, että niin kuin, siis tämä tosiaan niin kuin, niin hyvässä kuin pahassa. Se oli jo koko ajan tehokkaasti eteenpäin. Ja täytyy myöntää, että kyllä tämä nostaa piste. Siis se viimeinen takaa joku siihen. On. Lisätään ne brutaalit väkivaltakohtaukset. Niin kuin siis minä ainakin, ja minä tiedän, että sinäkin varmasti olet apassi niin kuin raan väkivallan ystävä, mitä tulee elokuva ruutuun. Niin siis siinä on monta hyvää sellaista gore juttuja. Sellaista brutaalilta tuntuvaa niin kuin iskua ja tämmöistä niin kuin naama lähtee irti, moottori sahaa suoraan mahasta sisään. Ja just tämmöisiä niin kuin lisää, tai no ei oikeastaan lisää, tässä on aika paljon tätä rytistyneen nykin, mutta niin kuin pointti on se, että niin kuin, tässä just on se, että okei, se huipentuu johonkin, että okei, tämä tekee vähän niin kuin, ehkä nostaa panoksia jopa niin kuin siinä lopussa, niin kuin pitääkin, ja ihan oikein. Ja sitten hei, kamppailuottelijoiden ja muiden tämmöisillä ystävillä, niin tässä elokuvassa näyttelee muun muassa Nathan Jones, joten käykää katsomassa, se on hassu äijä, se on jotenkin, vittu se on muuten iso äijä. Joo. Kun ottaa huomioon, kun se oli sen pääpahiksen kanssa, joo, niin se oli varmaan kahta päätä isompi. Niin kuin. Ja tässä myös näytteli siis ensimmäisestä Mad Maxista tämä Toe Cutter, ja niin se oli tämä Hook Case Burn, mikä näyttää. Siis se on se Immortan Show, millä on se naamari päässä. Ei sitä kyllä niinku tunnista millään. Niin. Mutta niinku kuitenkin, että siis tietää kyllä juurensa tämä elokuva. Ei mitään. Siis, toisiksi paras. Kyllä mä sanon kanssa, että toisiksi paras Mad Max. Ja aina oikea Mad Max. Road Warriorin jatko-osa kyllä, niin kuin, vittu, fuck that fucking bullshit. Tämä kolmonen, niin kuin, siis mitä ne on ajatellut, kun ne on siihen puoleen väliin päässyt, niin ne on kuitenkin sitten, no joo. 4 tähteä. Joo. Hyvä elokuva. Kyllä mä, siis solid 4 tähteä. Kyllä. Mä en sano, että vahva 4 tähteä, mutta siis solid 4 tähteä kyllä. Että ei mitään, no problemo siinä. No mitä sulla on huomiselle odotuksia? Niin, huomenna mennään tosiaan kattoon tämä Furiosa ja sitten puhuttiin tässä alussa jo tästä trailerista ja se ei hyvää povaa. Joo, ja sitten etukäteen muutenkin 2,5-tuntinen elokuva. Niin. Vähän on riskaabeli. Tosin kyllä Suomen Kuvalehdessä on kehuttu tämä Kalle Kinnunen, kun se oli nähnyt sen etukäteen. Se kehui sitä tosi paljon, mutta huomenna se nähdään sitten tällä. Ja siitä tulee erikseen sitten video vähän myöhemmin sitten, mutta entäpä seuraavaksi sitten Furiosan jälkeen, niin olisiko kiinnostusta katsoa jotain muuta? Joo, totta vitussa. Semmoinen mulla olisi tässä. Sattuuko sulla olemaan sitä jatko-osaa tälle, koska mulla ei ole. Mulla olisi tässä toi Las Kindergarten Cop 4K. Ei joo, mutta mä hommaan kyllä. Vois katsoa, kato Schwarzenegger ja Dolph Lundgrenin Kindergarten Cop. Sitten toinen vaihtoehto. Oi, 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 jumalauta. Kato siihen. Otetaanko nää nyt eka? Joo, joo. Otetaan nää. Selvä. Nyt. Ja sitten otetaan. Näytäs. Eli Mission in Action. Mission in Action, kaikki vittu, kolme. Sitten nää on 4, sitten nää Blu-rayta kai. Blu-rayta, joo. Saatana. Mission in Action ja Beginning ja sitten Braddock! Braddock! Mites tää nyt meni? Mikä oli niin kuin ensimmäisenä? Siis kakkonen piti olla ensimmäinen. Niin. Mielestäni ne kuvasi samaan aikaan ykkösen kakkosen. Sitten kanonin ja jätkät oli sitä mieltä, että kakkonen on sikapaska. Niin pistetään toi ykkönen. Pistetään kakkonen niin kuin ykköseksi näin. Mutta katsotaan joo. Katsotaan. Hei yes. Sitten. Tsukkia seuraavaksi. Ui ui ui. Kyllä tästä niin kuin ui ui ui. Yeah. Kiitos. Kiitos. Heitä kommenttia, kato seuraavaksi tosta sitten vähän pidin. Yeah.